Päivää motherfucking cut. En huomannut, että olitte siili. Raikasta päivää vai kuinka? Onks nyt keskiviikko vai keskiviikko? Torstai. Joo. Mä oon aina luottanut, tietsä, kesän tullen jäätäviin tuotteisiin, kuten ja yksi erityinen mikä mulla on ollut aina lähellä sydäntä, on toi jäätelöpatukka. Ja tänään mä ajattelin, että nyt pistetään elämäiseksi. Mä lähden Hyvinkään Lidliin ja ostan sieltä 9, not 6, but 9 pack. Ja kuinkas kävikään? Ajoin nimittäin 9 metriä. Tuotteet, jotka ostin. Pää. Okei. 2 kappaletta Instant King Lee nuudeleita. Maku. Sitten saavuttuani altaalle. Löytyikö marsjäätelö patukoita? Saatana perke! Mä oisin ollut mun marsjääteleitä! Mä 85! Lasse, mitä nää on sun mielestä? Ei ainakaan marsjäätelö. No vittu ei! Mitä?